Huomenta kaikille raksukaisille ja naksukaisille sinne. Moi moi! Hei! Illalla 21.30 ehkä Twitchin puolella, elikkä Gargamies 80, käykääpä ottamassa seurantaan. Nyt kaikki siellä, hapsenkakkiaiset. Gargamies 80 Twitch, etsikää seurantaan. Mutta jos ei vitsailla, niin sitten ainakin tupsautellaan illalla. 21.30. Tulkaa paikalle. Buja. Siinä on suhteellisen jyrkkä ylämäki. Mitenkä käy? Eikä mikään ihan sellainen niin kuin asfaltoitu näpsäkkä, vaan melkoista vaikeutta voisi olla ihan perus henkilöautolla nousta tämän ylös. Mutta katsotaan kuinka käy. Pääsimme liikenteeseen. Mennäänkö ylös asti? Mennäänkö? Ui. Tähänkö jäähän? Ei hyvin mennä. Ui vähän. Oi. Kyllä se Galen. Rankka ja aivan jäätävän äijämäinen. Muasturi vaan nooso. Ai. 16 euron setti maistelussa. Kermaperunoita on melkoinen läjä. Hetkinen, tää oli aurajuusto kanaa joku. Mikähän? Niin, aurajuusto kanaa. Erittäin hyvää aurajuusto kanaa salaattia. Vaikka näyttää, että tässä ei paljoa ole, mutta on. Oikeesti painaa. Siinä on kamaa. No niin. 16 euroa kaikki. Ei kun makustelemaan. Tässä nyt saa hyvänen osviittaa, että minkä verran evästä niissä rasioissa oikein on. Ja loputhan on jääkaapissa. Elikkä sanoisinko, että tähän nyt meni puolet jokaisesta rasiasta paltiaralla. Ja katsokaa mikä setti. Tää lautanen on nimittäin iso. Tää on täynnä. Herkkujen herkkua. Kermaperuna, aurajyystö, kannoja, aurajyystö, salaattikanno. Niin täällä on todellakin aurajuustoa ihan sitten kunnolla. Ja salaatissa on kanaa myöskin. Tästä syö kuulkaas yhden setin tälle päivälle, keskiviikolle. No kattoo tuossa iltapäivällä tai sitten huomenna vätellen loput. Onhan mulla nyt tietenkin muutakin ruokaa kuin vain ainoastaan tätä. Leipää, juustoa. Minä olen tilivelvollinen. Että en vaan kuihdu nälkään. Leipää, juustoa, kinkkua. Ei kinkkua, anteeksi. Porsaan sisäfileen sellaisia leikkeitä, niitä vähän rasvaisia. Ja jogurttia löytyy, kaikkea löytyy. Asiat ovat hyvin. No hätä. Kermaperunat tuttuun tyyliin toudella. Toudella hyviä. Entäs sitten herkkujen herkku, aura jyystö, chicken. Ja tää salaatti. Tossa on salaatissa olevaa kanaa. 5/5. Ei mitään muuta mahdollisuutta ole. Aivan törkeän yberhyvää. Ja tulee maha täyteen ihan varmasti. Ja itse syön monta kertaa päivässä. Elikkä ei pelkästään nyt päivällä tankataan tämmönen setti ja that's it. Ja iltapäivällä pikkuinen leipää, vähän jogurttia. Illalla myöskin leipää, jogurttia.
Sitä täytyy syödä monta kertaa päivässä. Ja sitten minä vastaan nyt vielä tähänkin, kun siellä ihmetellään, että minkä ihmeen takia, Gale, sinä syöt kertakäyttölautasilta. Kertakäyttölautasilta. Miksi? Minä vastaan. Miksi minä en söisi? Miksi minun pitäisi ruveta tiskaamaan astioita? Minkä takia? Vastakysymys taas kerran. Näiltä kun syö, tämä kun on tyhjä, minä rutistelen ja tiristelen tämän todella pieneen pakettiin ja heitän roskapönttöön. That's it. Ei tarvitse ruveta tiskailemaan. Miksi minun pitäisi ruveta käsin tiskailemaan tai sitten astianpesukone? Minkä takia? Mikä on se syy? Maistuuko tämä ruoka jotenkin erilaiselle, jos minä syön tämän Iittalan, Arabian tai Ikean miljardin maksavista lautasista? Onko se sitten eri makuista? Vai mikä siinä on? Kertokaa. Illalla 21.30. Olkaapa taas kerran linjoilla. Joko twitsaillaan tai sitten tupsutellaan. Either way, menkääpä siis nytten twitsiin. Ja sieltä etsikää Gargamies 80. Gargamies 80 ja seurantaan. Thank you.